Hei, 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 morjesta vaan kaikille katsojille ja tervetuloa taas takaisin ohjelmaan. Eli nythän meillä on taas jälleen kerran tuossa tämmönen laatikko, missä on mun saapuneet filmit. Ja voi vitsi, sinne näkyy olevan tullut taas lisää matskua. Mä en kerennyt viimekskään vielä niinku, siis edes näitä joulukuussa saapuneita käsittelee. Ja nyt siinä on taas niinku, pari pussia lisää, että niinku, täytyy kyllä unboxata nää. Että siis mä saan tämän laatikon pois ylipäänsä tästä jaloista, helvetti. No, mutta kuitenkin niin sitä ennen, niin ensi lauantaina, niin lauantain ohjelmassa on tulossa tämmönen, multa on paljon kysytty tätä, että niin kuvaa vähän noita sun hyllyjä. Ja sehän sopii, koska mä oon tehnyt uuden järjestyksen tonne hyllykköön. Eli ensi lauantain jaksossa, sikäli mikäli kaikki menee niin kuin pitää, niin niin nähdään sitten tää mun uusi hyllyjärjestys, mitä mä siellä tein. Mä kuvasin sitä pitkin tossa, kun mä järjestelin niitä ja raksailin uusia hyllyjä. Ja tässä tuli tämmönen dokumenttielokuva oikein, niin käydään ensin se prosessi läpi ja sitten käydään vähän sitä hyllyä ja etenkin sitä on kysytty, että missä järjestyksessä on, niin fuck it, let's do it, let's check it out, man. Mutta, eli siis sen takia kannattaa kyllä tilata kanava, että ette missaa sitten tätäkään jaksoa sitten. Ja painaa ne ilmoitukset päälle sitä sun kellon kuvasta, koska silloin te saatte ilmoituksen aina kun tulee uusi videosäkki. Yeah! Mutta nyt alkaa vittu unboxaus sitten, mail call. Ensimmäisenä meillä on DVD-levy. Siinä on mun osoitekin, niin ei vitti näytellä sitä kai, ettei kaikki fanit ala parveileen tässä niin kuin ikkunan edessä. Ui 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 PM Entertainmentin mieselokuvaa. Elikkä Josep Merhi ja Richard Pepin on tuottanut tämän toisen Bellevue Entertainmentin julkaiseman Tracy Lords elokuvan. Eli mä kattelin sen mikähän sen nimi oli? Se oli se Ice. Joo, se oli kyllä hyvä leffa. Ja olihan mun pakko heti tilata. Tai siis, tää oli yksi vaihtokauppa, niin sain Intent to Killin. Tää on vähän ehkä harvinaisempi niistä. Tätä ei yleensä näy myynnissä. Tai en mä tiedä, oliks tätä muuta netissä, mutta niinku joo. Kuitenkin, Tracy Lordsia, sitä minä aion katsoa. Ja tästä, tää ei oo mikään erotiikkafilmi, vaan tää on kovaa actionia. Ja tässähän ton Esan kanssa puhuttiin, niin tää on peräti Jenkeissä NC-17 ikärajan saanut. Eli se tarkoittaa sitä, että sitä ei ole annettu R-ratingia, eli se on korkein mahdollinen ikäraja, minkä nykyään USA:n elokuvasensuuriviranomainen tai MPAA:n henkilökunta voi antaa, joten se on kyllä. Ja tää oli vissiin ensimmäinen leffa, joka julkaistiin NC-17, ja siis sillä, että se ei ollut niinku seksikohtauksia, vaan pelkästään väkivallan takia, joten tämä kiinnostaa ehdottomasti. Ja seuraavaksi, ui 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 Jeff Wincott, ja jälleen kerran PM Entertainmentia Last Man Standing. Tätä ei sovi sekoittaa Bruce Willisin samannimiseen filmiin, jonka on ohjannut Walter Hill, joka sekin on ihan hyvä filmi. Mutta tätä mä en ole nähnyt, ja Jeff Wincottihan, sehän on kaikki tietää. Se on varmasti kova filmi, ja tää on varmasti kova leffa. Mitäs tässä? Tää on tietysti actionia. Kurt Bellemore on ollut poliisina LA:ssa 10 vuotta. Hän on onnellisesti naimisessa kaunin vaimonsa Annabellan kanssa. Elämä on ihana. No, tähän onkin hyvä lopettaa takakansitekstin luku, koska eiköhän tässä jotain tapahdu sitten. Hän törmää pahansisuiseen rikollekseen Snake Underwoodin, kun Kurtin pari ystävä monen vuoden takaa murhataan epämääräisessä olosuhteessa. Bellemore päättää, että oikein on täytettävä. No niin, eli oikeutta omiin käsiinsä. Aivan mahtavaa. Ja sitten ui! Jui! Jui, jui, jui! The Killing Zone! Elikkäs, tää on, mä otin oikein VHS. Tää on siis VHS:lläkin julkaistu Suomessa. Darren McBee on soturi. Hänellä ei ole sääntöjä eikä lakeja. Tää on Kamrasin tämmönen halpispaska julkaisu. Ja sitten tietysti tää on Bellevuen halpispaska DVD-julkaisu. Mutta onpa rumat kannet. Tässä on paljon siistimmät kannet. Mä oon kattelu oikeesti tää, ja tää oli ihan sikahauska, niinku siis mä nauroin niinku melkein koko ajan, kun mä katsoin, ja siis totta kai se oli pakko hommata sitten DVD:nä, että siinä on yes, Killing Zonekin, sen sitten pystyy, tää on varmaan ihan paska täyskuva, ja siis niinku ihan sama kattois kuin VHS:ltä, mutta
Minkäs teet? Minkäs teet? Kyllä, kyllä. Easily amused on easily amused. Kahvia juo, jos sitä mietitte, mitä juo. Sitten tämä tuota viiden tähden leffadivarista Tampereelta pongasin sitten. 3 levyä, 6 elokuvaa, Jackie Chan, Early Collection, räjähtävää toimintaa action-tähden uran varhaisvuosilta. Elikkä tää on tää, onks tää Panvision, vai mikäs julkaisija tää nyt oli? Panvision kyllä, eli suomalainen DVD-boksi, missä on siis, kuten tuossa sanottiin, niin 3 DVD:tä ja 6 leffaa. Ja mitkä kaikki 6 leffaa tässä nyt on, niin Kotka iskee, In the Eagle's Shadow Fist, Nuoren tiikerin kosto, Shaolin Wooden Men, Young Tiger's Revenge, Kiero tappaja, To Kill with Intrigue, käärme ja kurkitaistelutyylit, ei ollut kurkistelutyylit, niin kuin ensin luin. Snake and the Crane Arts of Shaolin, Peloten hyena 2, The Fearless Hyena 2, Raju iskiryhmä, Fantasy Mission Force 84. Eli joo, nämä on näitä Jackie Chanin alkuaikojen filmejä. Siis mä en varmaan nähnyt muuta kuin tuon The Kill with Intrigue. Joskus Andresin kanssa katteltiin näitä silloin, kun Jackie Chan oli kuumaa paskaa. Silloin joskus 90-luvun puolessa välissä, kun niitä Arnold, kun Andres hommas niitä. Ja The Kill with Intrigue oli varmaan siihen aikaan yksi huonommista filmeistä, mitä mä oon nähnyt. Joten of course, totta kai nää pitää DVD:llä hommata. Mutta joo, 19€ vaihdoin johonkin filmeihin, että niin kun, en mä tiedä, ei se nyt kannattaisi ehkä rahalla sitä maksaa, mutta jos mä olisin ostanut rahalla, niin se olisi ollut puoleen hintaa. Eli se olisi ollut sitten niin kun 9,5€, mikä ei mun mielestä olisi niin kun välttämättä ehkä paha hinta tästä, koska ei tää nyt varmaan niin kun mikään Kirppitorin yleisen DVD on kyllä. Mutta ainoa ongelma tässä nyt on se, että siis mun pitää katsoa nää. Herra jestä. Se tulee olemaan kauhea. Se tulee olemaan kauhea. Sitten tämmösen pakkauksen mä sain. Tässä oli Monty Python, The Truth, Lawyer's Cut ja Monty Python's Personal Best. Tämähän on mukavasti jaettu tällään niin kuin Graham Chapman, John Cleese, Terry Gilliam, Eric Idle, Terry Jones ja Michael Palini. Kattokos. Näitä on sitten mukava katsella, jos on semmosia henkilöitä, jotka tykkää Monty Pythonista, niin silleen, että voi jättää, mun mielestä nämä Terry Gilliamin jutut voi, on niinku Monty Python's Flying Circus olisi paljon parempi, jos niitä Terry Gilliamin animaatioita ei välissä, joten tää on varmaan niinku, tää on just oikea tapa katsella Monty Python's Flying Circus, siis unohdin sanoa, että tässä on siis siitä Flying Circuksesta ne sketsit on tässä sitten leikattu erilleen. Ja sit tää oli joku Lawyer's Cut, mä en tiedä mitä tää edes on. Mitä tässä edes on? Jotain Monty Python hommaa. En mä tiedä, tää on joku dokumentaari ilmeisesti, missä näytetään parhoja palveluja. No ei mä tiedä. Mutta kiitos tosiaan, sain nää, kun annoin vähän DVD noita varmuuskopioita tai VHS-varmuuskopioita, niin sain sitten noin. Oli joutilaana siinä kaverilla, niin sain. Ja sain myös tämän. Tästä me puhuttiin, tää on Rutger Haueri. La Legenda del Santo Bevitore, eli tää oli se Legend of the Drunken Master, ei Drunken Master, vaan Legend of the Holy Drinker tai joku semmonen. Siis Rutger Hauerin tämmönen draama-elokuva, missä se on joku alkoholisti sitten. Tää on ehdottomasti kyllä niinku kiinnostaa kyllä. Tässä on englanninkielinen, onneksi englanninkielinen puhe kyllä, että niinku sikäli ei olla Italian varassa. Mutta niinku tää oli se, mistä me silloin muistatte, kun meillä oli toi Rutger Hauer-ilta, niin puhuttiin, että tää pitäisi nähdä, mutta niinku ei tätä kyllä, tätä ei varmaan ole Suomessa julkaistu ollenkaan tätä leffaa. Että tää on vähän vaikeampi hommata kyllä tämä video. Niin, tässä oli vielä, joo, lisää Monty Pythonia, The Best of Monty Python's Flying Circus. Niin tässä on vielä tää Live at Aspen, että kyllähän tässä on nyt Monty Pythonia sitten. Monty Pythonia piisa. No ei siitä sen enempää. Mennään eteenpäin, että päästään joskus eteenpäin. Kuule, tästä löytyi Invasion of Body Snatchers, tai siis anteeksi, Body Snatchers löytyi niin ostin pikkurahalla 2€. Niin ostin 1€, no vaihdossa otin, vittu, yritän kusettaa, että mä olisin rahoissani ja käyttäisin 2€. Ei, mä otin tän vaihtoista tuota elokuvadivarista. Tätä ei ollut vielä Videospacea, tätä ei ollut mulla, ja mä en pitkään aikaan nähnyt tätä. Ja tästähän on kyllä Warner Archive Collection Blu-ray, mutta
muistaakseni tämä ei ollut hirveän hyvä, ihan oikeasti, että niin kun, vaikka moni kehuu tätä, mutta niin kun mä en kyllä ymmärrä sitä, että ei tämä mun mielestä niin hirveän kyllä niin kun erikoinen ollut, että niin kun, en tiedä, pitää katsoa uudestaan, siis onhan tämä Abel Ferrara-leffa, että pitäisi olla hyvä, mutta täytyy katsoa uudestaan. Ja siihen liittyen, hei, come on. Samalla keikalla 1.90 löysin Kirppikseltä The Invasion tunkeutujat, eli neljäs versio tästä Invasion of Body Snatchers -teemasta sitten. Ja siis tässähän jännä, että niin kun elokuvan alkuperäinen nimi on The Invasion of Body Snatchers. Ja sitten tässä 90-luvun versiossa on sitten pudotettu Invasion pois, se on vaan Body Snatcher. Mutta tässä on sitten valittu vaan The Invasion siihen tätä. Että niin, mikä vittu, mikä siinä on vikana niin käyttää The Invasion of Body Snatchers, en mä tiedä. No anyway, tästä on kyllä kotimainen Blu-raykin, mutta sitten sitä ostopäätöstä tehdessä, niin mä en sitä tietoa tiennyt tai en löytänyt, joten ajattelin, että voisin joskus puhua enemmänkin Body Snatcherista, ja sen takia otin. Ja siis mä tiedän, tää on ihan perseestä tää filmi, mutta niinku, mutta tää nyt oli sellainen niinku Body Snatcher -teemaa, niin otin sen sitten kyllä. Niin että ettäs tiiä, että älkää ruvetko valittaa. Sitten hei, mulla tuli USA:sta sitten tuli enemmänkin DVD. Ei, no okei, otetaan sitä. The Forge, tämä ostin tuolta Kodin 2 -kirppikseltä. Eli A Dead Cop Has Found a Way to Seek Justice, eli tää on näitä Bellevue-julkaisuja. Tässä oli hauska juoni, että kuollut kyttä valtaa kytän ruumiin, jadi jadi jadi. Mutta sitten tässä oli, hei, In the Land of the Cannibals, Bruno Mattei. The Other Hell, Bruno Mattei. Ja Zombies the Beginning, Bruno Mattei. Ja täällä lisääkin Bruno Matteita kyllä oli, älkää huoliko, täältä pesee. The Island of the Living Dead ja Mondo Cannibal. Mä tilasin tuolta, oliks tää, mistähän tää oli, oliks tää Vinegar-syndromilta tai jostain, niin mutta tilasin jo marraskuussa, no tässä on vähän aikaa kestänyt, että mä pystyn käsittelemään näin, mutta anyways, kaikkihan tietää Bruno Mattei, ja tässä on niinku tätä uudempaa Bruno Matteita, tää Island of the Living Dead, Mondo Cannibal, Zombies the Beginning ja Land of the Cannibals, tää on vähän vanhempaa. Mä en oo mitään muuta näistä nähnyt. Mä kattelin tän Mondo Cannibalin. Vittu, tää oli kyllä paska. Siis tää oli niin huono. Siis niin kun, ikään kuin Bruno Mattei olisi lähtenyt tekemään niin kun parodiaversio Cannibal Holocaustista. Että niin kun yritetty tehdä niin kun tosi rankkaa. Mutta siis kaikki tässä on täysin naurettavaa. Täysin naurettavaa. Että niin kun, vaikka tässä on niin kun muka rankkoja kohtauksia. Mutta niin, ne vaan niin kun onnistuu naurattaa ihan oikeesti. Tää oli hauska leffa, tää Mondo Cannibal, ja mä odotan kyllä ihan samaa laatua näistä muistakin. Tätä Otterhellistä mä en tiedä mitä odottaa, mutta anyway. Ui. Koskahan sitä olisi aikaa kattella näitä, perkele. Sitten, oi sukeli! Ui. Svenska Waltersia! Ui. Strawberries Need Rain, Walters Video. Väri. Soumeksi. Kyllä, tämä elokuva on Soumeksi. Ja ei muuten ollut taas halpa kasetti. Nää meinaan aina, jos Kirppikseltä löytyy SV, eli Svenska Walters Video, niin aina korjakkaa talteen se, koska niinku, tää on harvinaista kamaa kyllä. En ole nähnyt tätä leffaa, mutta joo. Hieno kansi. Jotenkin tää viehättää tää Svenska Waltersin, tää tosi tämmönen askeettinen kansi, leiska tyyli. En mä tiedä, nää on ihan niinku videon alkuaikojen kasetteja. Ja luetaan, montako kirjoitusvirhettä tässä on. Nää on siis Ruotsista tuotu ja nää on yleensä niinku jonkun harjoittelijan tekemiä, mikä ei osaa suomen kieltä, niin katsotaan. Romanttinen filmi nuoresta tytöstä, joka kohtaa Liemannen. Tytön onnistuu vakuuttamaan Liemannille, että tämä on velkaa hänelle yhden kokonaisen päivän. Tyttö saa sen päivän hyväkseen ja yrittää silloin epätoivisesti löytää rakkauden. No, ei tässä nyt ollut kirjoitusvirheitä, mutta ei tää kyllä kauhean hyvältä kuulosta. Tää kuulosti ihan paskalta. Kyllä kannattaa maksaa semmonen 100 € tämmöisestä, mikä on varmasti niinku... Oho, on varmasti just sitä. No, en mene sanomaan. En ole nähnyt, joten en voi vielä sanoa. Eipäs luovuteta ihan vielä.
Sitten meillä on Etsivä Blade. Oi, oi, oi. Elikkä Gerrit videon tätä tämmöstä niinku video TV-kantista. Eli tää on varmaan televisioruudusta kuvattu tää kansi. Ja sitten, oi vitsi mikä kansi niinku. Mietti jos nyt menisit vaikka tuota Viaplaylle tai Netflixiin ja näkisit tämmösen kuvan, niin varmasti kyllä sen päätöksen, sen nähtyäsi varmasti tekisit kyllä, että tämän haluan nähdä. Siis niinku uskomattoman. Ja niinku ennen vanhaa niinku tää oli ihan normaalia niinku tiedätkö videovuokraamasta. Tällä niitä myytiin niinku. Mukana, kun toistoaika, tää on niinku mielenkiintoisinta tästä takakannessa, toistoaika 76 minuuttia, no ei oo paha. Sen pystyy menemään vaikka niinku päällä seisoen katteleen kyllä. 10 markkaa vuorokausi on ollut. Ei. Joo, kyllä. Sitten tämmönen oli, hei, Yön lapset. Oi, mä ostin ihan herätteenä tuota Huutonetistä. Tony Randellin ohjaama. Perkele, Tony Randell, se on kova jätkä. Se ei pidä sekoittaa Kake Randellin, vaan Tony Randell. Se on ohjannut ton Hellraiser 2 Hellboundi. Ja mikäs se oli? Oliko se Burning? Burning, joo, ohjannut kans. Ei, Tony Meilami oli ihan Burningin, mutta Tony Randell on Hellraiser 2. Ja tää on Fangoria Filmsin tuottama. Ja tää on varmaan joku tämmönen vampyyrifilmi. Saas nähdä, onko tätä leikelty nimittäin K16 kasetti Nordisk Filmiltä ja julkaistu 92. Eli tää on ehdottomasti niinku siinä sitä riskiryhmää, että saattaa olla sakset heiluneet, mutta minä ei tiedä. Mutta tää oli semmonen, mitä ei ollut Fix-galleriassakaan eikä tota mulla tuolla Videospace, joten korjasin sen sitten talteen. Ja skannasi, että sieltähän se löytyy. Supersääki! Mitä siellä mahtaa olla? Mikä voisi olla semmonen, mikä pistetään supersäkkiin tässä tämmöisessä melko oli jakso. Mitä mulle on saapunut? Vittu, Once Upon Time in Hollywood, 4K Ultra HD Blu-ray. Muistatte, eräässä taannoisessa jaksossa mä unboxasin kans Supersäkissä toisen 4K Ultra HD Blu-ray, eli Scarfacen, sen Collector's Edition. Ja samalla kertaa mä tilasin tän Once Upon Time in Hollywood Collector's Editionin, koska onhan tää nyt jumalalta hieno paket. Otetaas tää. Miten te muuten teette näillä läpysköillä? Tää on tämmönen skandinaaviläpyskä. Tässä on niinku erikseen niinku Pohjoismaita varten, tai no missä ikinä se markkina-alue onkaan, niinku leimataan, pistetään vaan tarralla kiinni, että heitätte se nää menee vai mihin ne pistät? Mä yleensä nimittäin pistän ne tonne laatikkoon talteen, kyllä en mä niitä heitä menee, mutta niinku ärsyttäviä, jos pistää hyllyyn, ne jää roikkuun sillä ja vituttaa heti ihan vitusti. Mutta hei! Once Upon Time in Hollywood. Mielestäni viime vuoden paras elokuva. Olen nähnyt tämän jo 3 puolen vuoden sisään. Ja se on vitusti mulla. Se on oikeasti tosi paljon meikäläisen. Ja siis mikä tästä tekee mun mielestä hyvän on se, että niinkun, siis tää ei kerro niinkun varsinaisesti mitään sen kummempaa tarinaa tai kerro hienoja niinkun henkilöhahmo-arkkeja, vaan siis tää kertoo Hollywoodista, tää kertoo kulttuurista, tää kertoo yhdestä kaupungista. Ja siis mä en tiedä toista vähän niinku siis semmoista niinku vastaavaa leffaa, missä olisi noin paljon käytetty esimerkiksi radiomainoksia ja sen aikaista musiikkia. Ja siis niinku ihan vaan niinku, siis siinä on niinku annettu niinku täysin, tuotantoyhtiö on antanut Tarantino täysin vapaat kädet kyllä niinku fiilistellä vaan. Tää on niinku fiilistelyä. Mä täysin ymmärrän sieltä niinku niitäkin, jotka sanoo, että niinku, okei, tää on vitun tylsä ja vitu, ei tässä tapahdu mitään. Okei, mutta niinku, jos niin sanoo, niin ei periaatteessa tää ei oo sulle tää filmi. Niinku. Sä et ymmärrä, mitä sinä haetaan niin sanotusti. Enkä mä tarkoita sitä, että olisit tyhmä, vaan että tää ei vaan oo sun taajuudella. Siis niinku, eikä tää oo mikään taide semmonen paskailufilmi, vaan niinku, mun mielestä tää on erittäin viihdyttävä leffa, että tässä on niinku monta hauskaa kohtausta, toinen toistaa hauskempia kohtauksia, hyvin tehtyjä kohtauksia, ja tietysti loppukähy on meikäläisen niin suosikki kyllä. Ja siis mä vaan odotan, jos tulee se 4 versio, että sitä sen mielellään kyllä haluan nähdä. Mutta hei, katsotaas minkälainen special edition tää on. Wow, se aukee tällä. Ai. No mitä täällä on? Meillä on Mad Magazine. Eli tää on niinku pilaversio tästä ohjelmasta. Lousy Law, eli siinä ohjelmassa on Bounty Law.
Ja tää on niinku oikeesti vimpan päälle tehty. Tää näyttää ihan niinku, no siis tää on varmaan sama Mad Magazinein tiedäkö piirtäjä, mikä on tehnyt tän tota niinku pilaversiosarjasta, jota ei ole olemassakaan. Olis mielenkiintoista tietää, että onks tota Quentin Tarantinolla ollut mitään tekemistä tän sarjiksen kanssa. Mutta joo, mä en tätä lukenut, mä tässä nyt selautan vaan sen teille tässä niinku nopeasti kameran edessä, mutta kyllä tää ihan Mad Magazine on, että niinku, joo. Ja sitten tässä on tämmösiä uskollisia, sen aikaisia tämmösiä mainoksia, mitä on saattanut olla ihan hyvin Mad Magazineissa. En tiedä, onko oikeita, mutta niinku ainakin tosi vakuuttavia. Sitten meillä on, tässä oli tää tämmönen 1969 läpyskä. Rick Dalton on siinä ja sitten tota, meillä on Rick Dalton tässä tota noin niin tässä on juliste Operazione Dynamite niin tota noin hieno juliste eli tämähän on valeelokuva mitä ei ole olemassakaan mutta se on siinä niinku filmissä sitten muka Sergio Sollima ohjaa tämmösen leffa ja Leonardo DiCaprio näyttelee siinä tai siis Rick Dalton. Jees, se on hienot ekstrat siinä, mutta sitten tosi erikoista, tää on ainakin ensimmäinen mitä mä oon nähnyt, LP nimittäin on bonuksena tässä. Tässä on tämmönen pieni sinkku LP, Columbia Records, Bring a Little Lovin'. Eli tässä on kaksi biisiä, täällä on toisella puolella on Good Thing. Eli kaksi biisiä ja sitten tässä on tämmönen, no miksi tässä sanotaan, tämmönen sovitin, tiedätkö sä levysoittimeen, että se mahtuu kaiken näköiseen soittimeen. Eli tää otetaan tästä ja pistetään tuohon kesken. Minä en kuunnellut tätä, koska minun LP-levysoittimeni meni rikki, joten se jäi nyt kuuntelematta. Ainakin toistaiseksi. Ja sitten tietysti meillä on tässä 4K UHD-levy ja sen alla on Blu-ray-levy. Ja erikoista tässä oli se, että yleensä 4K UHD tässä levyssä on ainoastaan leffa. Mutta tota, tässä tapauksessa tässä oli myös poistetut kohtaukset, oli miellettävästi 4K-laadulla tässä ekstrana. Ja samat löytyy tästä Blu-raylta sitten, ja Blu-raylla on sitten ne loput muutkin ekstroista. Eli se on yleensä standardi käytäntö, että ekstrat on yleensä siinä Blu-raylla näissä 4K-julkaisuissa, joissa on mukana tämä Blu-ray-levy sitten. Aivan mahtava paketti. Ja hei, mun täytyy vielä kehua, että siis kuvan laatu on huikaiseva hyvä kyllä tässä. Että ei mitä muuta voi odottaakaan, että vimpan päälle tämmönen uusi leffa ja vimpan päälle masteroitu, niin se on niinku semmosenaan tulee ulos. Ja en kyllä usko, että pystyy enää paremmalla resoluutiolla puskeen niinku sitä, koska se on kuvattu 35 milliselle filmille tämä. Ja noin about, niin 4K UHD on about samaa resoluutiotasoa kuin tota noin niin 35 millinen filmi, niin tota noin niin siitä ei välttämättä enää saa sitten kuvanlaadusta enää enempää irti. Aivan mahtava paketti. Siis tää on nyt jo varmaan loppuun myyty. Ei ollut sekään halpa, mutta niin kuin ihan varmasti menee tonne, näette mun selän takana ton Scarfacein, niin menee tonne Scarfacein tota viereen sitten tohon niin kuin oikein vitriinipaikalle, koska niin kuin malalta. Tää on parasta. Parasta mahdollista settiä. Yes. Kiitoksia hei kaikille katsojille. Muistakaa tilata kanava ja tilata ilmoitukset ja tota, muistakaa myös mennä sinne tota no, niin mun englanninkieliselle kanavalle, eli Video Talk -kanavalle, johon mä julkaisin nyt tuossa Dolemite -videosta. Et ole vielä katsonut, niin menkäähän katsomaan Dolemite -video ja tilatkaa sekin kanava, koska mä haluan kerätä sinne tosiaan niin kun, siis jos se teitä miellyttää, niin haluaisin, että sinne tulee paljon katsojia sitten ja ennen kaikkea niin kuin englanninkielistä, koska siinä ei ole enää sitä kielimuuria, mikä suomenkielissä on, että, niin kuin, että no ei kukaan maailmalla lue tekstejä eikä puhu suomea, niin tota, no, potentiaalisesti on niin kuin enemmän mahdollista saada katsoa. Anyway, no se siitä puffista. Kiitoksia tosiaan, että jaksoitte katsoa tänne asti ja tota, tulette sitten niin kun, tulkaa sitten lauantaina katsomaan minkälaiset hyllyt meikäläinen on saanut aikaiseksi ja mitä siellä oikein on. Alright, palata, moi.